moro! Tänään ollaan työstämässä vähän Mynämäen rataa. Viikonloppuna tulos Firma Open -kisa ja tultiin vähän treenikierroksella tänne. Pelataan vähän skorea ja katsotaan millä rataa pelaa. Joo, me ollaan täällä pari kertaa molemmat oltu ja täällä on vaikeet par kolmasia ja sit vähän lyhyempiä par nelaset. Aika monipuolinen rata. Jep. Ykkösväylä heti lähdetään haastamaan. Aika pitkä par kolme, 27 metriä ja on kyllä ihan komia tämmönen puistonen. Kyllä. Kori on... En tän näkyis, mut tuo aika auka. Semi. Se meni. Tuleeks sieltä takaa? No ihan varmaan menikö se läpi tosta puskas, mutta jos meni, niin sit se on kyllä ihan putia. Näyttää lähti vähän vasuuria, mutta ihan hyvin flippas siellä. Joo, mullarin mennä. Joo. Pitää lähteä rullalla vai? Ei, heitä eka dessu tohon. Jaha. Ja toista koetaan rullaa. Viime on jotenkin se rullaa perään tähän, mutta saa nähdä kumpaa päädytään. Se vähän lipsahti kans ton vasuri. No ei siellä sentään oo. No, Se oli tosi huono. Joo, mitä? Mä kokeilen hiukan alivakaampaa nyt kun saa joku vaan myötänen, niin testataan lipsauttaa tonne. Tuleeks siellä? Ei ihan palautella. On se varmaan kakkosringissä. Joo, ihan ok heitto. Joo, en mä mitään rullaa heitäkään. Toista dessua vaan. Rullalla olisi tullut pöydi. Mä voin yhden bonusheiton painaa rulla. Ihan matalaks. Joo, no se on aika varma paari. Testaa sen rulla vielä tohon. No niin, bonusklippi. Jos menee rinkiin, niin mä heitän tää kisas. Nouseeks? Ei se ihan nousu. Niin liikaa vasen. Melkein hyvä. Siitä vaan perkkii tulille ja pörökortti. Hää? Ei jos nyt niin paljon. Tää on kyllä ihmeellisleeviltä. Kyllä se meni. Se on ihan... Onko ringis? Ringis pisi. On. 89 metrin. Mitä kaavuttiin torstain jälkeen oli vähän huono. Joo, no nostopaarit, siitä on ihan hyvä lähteä. Joo, sit kolmas väylä. 150 metriä. Tässä on vissiin uusi tiipaikka, et vanha oli tuolla. Vanha oli tossa. En hirveästi heittonut eroon. Ei. Lähdetään halodessulta kiinni. Kakkonen on neppiväylä ja petelpöödi ja meikään rinkimis ja... Ei otti heti liidi. Ei vaan, se on... Jäppeli. Jää. Pikku sänkki, mutta on se pelissä. Joo, tässä on vähän outo tuuli. No itelle ei kyllä täällä tullut ainakaan mitään asiaa korjaa. Halodessu tohon ja helppo paari on jees. Juu. Viime vuonna ei ollut oikea lautti. Tää on kyllä tosi haastava väylä. Joo, ei oo kyllä helppoa perää. Se on vaan. Aika safety. Lyhythän se on, mut puttikorinnalle ja nostovaari. Siinä on aika paha griini. Joo, ja hyvää matkaakin vielä. Joo. Tää on vähän semmonen, toivotaan, että jää. Ei. Se oli kyllä ihan hirveä. Voi, että se on itse asiassa taisi jäädä. Mun mielestä näyttää aika hyvää. Juu. Eikä siitä paari oteta. Eiköhän. Tää on kuitenkin melkein jo putilla. Mitä tästä on 25 ylämäkeä? Juu. Huolitses vähän enemmänkin. Varmaan joku
No 30. Tuon oikeeseen rinteeseen kun saa, niin se on hyvä. Joo, hyvä. Just tommonen. Munkin jäi tonne. Sitten nostellaan paarit ja seuraava väylä. Sitten kutosväylä. Onko radan hienoin väylä? No tää 6 ja 7. No molemmat on kyllä komioita. Joo. 106 metriä alamäkeä. Molemmilla varmaan jokeri. Jep. Oi, aika flättiin, vähän kääntää yli ja pöydi. Kulhon pohjalla. No vaikka sekin. On aika kermasen näköinen. Nuhui! Tolpan juureen. Ja päivän eka pöydi. Come on! Nopea kyssäreinen heitto. Jos se olisi Mando, niin heittäisitkö tuolla? Sanotaan, että se olisi hienompi heitto tosta, mutta kyllä se on varmempi tuolla. Kyllä mä ehkä heittäisin hyssä. Ainakin kisaa heittäisin hyssä. No kyllä tää aika miehekäs olisi tuolta hyssäkin painaa. No katsotaan millä ei ole gäppi. Aika sama. Vähän feida. Alas. On sekin ringis. Joo, aika hyvät heitot Tää lähti molemmat. hyssää liikaa. Täällä on hyvä lopputulos. Come on! Naputtaa. Hyvä putti, vasen ala, jää aina. Joo, tää tuli tosiaan tolppa. Vasemmalla kädellä. Oli jo sen verran lähellä, että siitä sai vasurillakin. Hyvät pöydit. Sitten vähän paar nelosta. Joo, 161 metriä. Mä vetin, tää on varmaan radan hienoin väylä. On kyllä. Tai ainakin kivoin heittää. Juu. Saa pommittaa. Kyllä. Jos pääsee satkun paremmalla puolella, niin Ollaan voiton puolella. alkaa olla meikäläisen pommi. Sitten on 60 enää korilla. Kauhean se mäkeä. Joo, dessu tohon. Oikeastaan ihan sama missä tuolla on. Kunhan et oo minkään noista puitten takan, niin Jep. aika hyviä on pöydit chance. Matala. No voisit sen pörön pelata ehkä. Nyt en tiedä kyllä mitä tossa drivissa tapahtuu. Ei tässä ääni hiukka paremmin edes. Joo, se on ihan... Sanotaan täydellinen avaus. Se on aika Se on kiva hyvin pöydipaikoa. Sanotaan suurin piirtein 80 metrin drive. Mitäs lähdet heittämään? Onko Feloni matka? Pois se varmaan on. Tää ei kyllä ikävämpää matkaa. Tää oli ihan älyttömän paskan drive, mutta se onneksi korjataan hyvän lähärillä. No niin. Tuolta vaan hyssä. Tää hiukan varoitte vedä tuohon kylttiin uriin. Jäi kyllä pahaa putti. Joo, no paarissa ainakin on. Joo, tästä on... Ei ihan hirveästi ole matkaa. Vähän vaiheessa, että onko tää niinku heitto vai hyppyputti, mutta kai mä hyppyputtaan nämä. Tää green on tosiaan aika ikävä. Ei saa. Sen olisi voinut heittää tietysti. Joo, siihen jäi hiukka matka. No niin näytäs mihin se Berkki sit olis mennyt. Ei oo kyllä helppo lähäri tuollaisen ylämäkeen. Ei todellakaan. Tällaisia ei tuu paljon heitettyä missään. Joo, ei tuossa kylässä ole mitään mäkihyppytorni. Ei oo kyllä. Petel on 12 metriä tuolta ylämäkipuutti. Kuolema takana. Siihen korina. Joo, nostopari ei nyt mikään huonoinut tähän. Lehvillä on sit 9 metrinen. Vähän oli parempi lähäri kuin mulla. Hyvä. Helpon näköistä. Joo, 12 väylää takaan. Miltä näyttää skoreet? Ei kovin hyvältä. 3 ja 1 on. No, mulla ei oo putti oikein noi toiminut. puttipinnat ei pidä paikkaansa. Ei oo kyllä niin hyvä ollut. Ajalla on vähän väyläosaamisen kanssa huolia ja mulla just putin kanssa. Kisaa kun ne saa molemmat kuntoon, niin hyvää tulee. Tällaista se on väliä.
Sitten tulee tommonen aika simppeli, joko rysty tai fore. 28 metriä. Eiköhän kiristät vielä loppu. Mä kehittää jopa forea. Tänään ei oo rystyä oikein sun. Siinä voisi olla idea. Mä heitän forea. Oh baby, what you want tonight? Go crazy, come on, let's start a fire. Oh baby, you know, you know, you know, you know. Oh baby, what you want tonight? Go crazy, come on, let's start a fire. Oh baby, you know, you know, you know, you know. You know, you know, you know, you know. Oh baby, what you want tonight? Go crazy, come on, let's start a fire. Oh baby, you know, you know, you know, you know. Right tonight we on the fire, yeah, yeah, we in the flow. Days seem long and I wonder why? Cause every time I see you, every time I wanna be near you, you light up my world. Pöydiputti. Väylä numero 17. Ei me. Läpi. Ei oo mennyt mikään tänään. Se meni. No yksi väylä vielä. Eiköhän se otet nyt vitsi molemmat vielä. No vitsi, otetaan. Jaaha, viimeis viedään. Äijällä on ihan hyvä sporea tällä hetkellä. Mitäs mä oon? Mun mielestä 7 aloisko. No 3 rinkimessiä, se on kyllä tosi hyvä. No noin videolla on varmaan tullut rundi huonoimmat heitot ja muuta onkin aika hyvin pelattu. Et jos tällä ei pelaa viikonloppuun, niin voi olla aika vahvoilla jopa. Jep. Mä vähän emmin, että onko tää rysty vai fore. Ehkä mä heitän Zone fore. No sekin sopii tähän, mutta kyllä rysty on ehkä parempi, ainakin itellä. Jos mä näytän foreen, niin näet sä rysty. Noniin. Joo, eli väylä 18. 75 metriä. Tuossa on tupla mando, toinen nuoli on poikki. Mutta koitetaan nyt olla katkaisematta toista nuolta. Kyllä tähän haluais pöydi. Jep. Vähän liikaa antsa. Liukuuko se yhtään? On se siinä putil vielä varmaan. Pitkä putti. Milloin seillä? Viimeiseen väylään. Ampastaan tämmönen röksy. Rieksy. Roksi. Proksy rysti. Nyt tarvitsisi pete, tai ehkä tärkein käppi mihin osuu. Ei helvataa. Tämän näköistä ollut koko päivä. Pistä nyt yksi vielä. Täällä on suus. Houli. Siinä oli vähän parempi. Ai toinen heitto ollut parempi. No ei noi toiset heitot painanut joka väylällä milliin tai keskellä väylää. Semmosta se on. Sillä lai sit kisas. Joo. Ei se ihan mennyt. Aha, pistäs pussiin viimeinen. Tois 8 rundiin niin putti. 12 metriä. Jep. En epäile hetkeäkään, ettei menisi. En mäkä kyllä. Ihan hyvän näköinen. Toinen menee. Ja haaralta jää. 7 alla. Ihan ok, hyvä ihan kies. ok. Joo, sit pistäs vielä naula arkkuhun. No mitä luulet meneekö? No, kyllä mä luulen, että toi menee. Jos tää menee, niin pääs kyydyyn kotiin. No niin, no paranis piste. Come on! Ei joudu täältä mynäämään kävelemään. Joo. Se oli niin ihan röpöstely. Äijät varmaan ensimmäinen kerta video, kun häviit mulla.
Ja viimeinen todennäköisesti. Oliko mukaan ensimmäinen? Kyllä se joku haastevideo varmaan voi. No joo, no se voi olla. Joo, no ne. Juu, se oli semmonen kierros. Tuossa nyt on vielä skoreet. Joo. Sulla oli ihan hyvä tulos. No ei, Toivottavasti menee viikonloppuun paremmin kuin tänään. eiköhän eikin pääs kumminkin miinuksella, vaikka ei oikein väyli osunut. Juu, Viikonloppu on sit. silloin tykitetään sit. Kyllä. Juu, ei mitään ensi video. Tykätkää videosta ja tilatkaa kanavaa. Se on moro. Moro!